Hei, olen Pottukoira Onekäriltä, terve. Onekäri on metsästys- ja kalastustarvikeliike Pielavedellä. Meillä on laaja valikoima jike- ja perhosidolta tarvikkeita, vaappuja, vapoja, keloja, kiväärejä, haulikoita, patruunoita, metsästys- ja kalastuspaatteita, kenkiä ja niin edelleen. Tule tutustumaan Savon laajimpaan jike- ja perhokalastuspalikoimaamme. Onekäri liikkeessä Pielavedellä meillä on nyt paljon saastan vaatteita reilulla kesäalueella. Käy vilkaisemassa Facebook-sivulta uudet kalastusvideot. Tule käymään Onecare-kaupassamme Pielavedellä tai tutustu tuotteesi verkkokaupassamme www.onecare.fi.